vet kare ante venkat chojat. Oma niche nimes, ta oma mua lehten toimituksen puolesta, minä tahtoisin hyvitellä teidän tulien uuden vuvenkel, darasta vankel. Ies meille on kogonastu 9 päiviä, kun se meille rodio joudava vaikua, meille ei pie kiirehtiä ruodo. Menkää omien lapsienkel, mä ees pää churuamaa, hiihtelemään ja luistelemään. Mutta ihan vahvempat eli tänne kustahto rinnal, menkää heiduti justamaa. Kun eli tänne hyö loitomba, kahos soittakoa heille ja hyvitelkää uuden vuvenkel. Sydämellisesti minä toivotan kaikille teille ja teidän perheille, teidän omaisille lujaa terveyttä, parempaa osoa ja kaikkea hyviä. Liino prashtav, mida baboi pechis pashtav, pirgat, chomat, magedajat, nygy syögam, palabajat, hyvät ut vuot da rashtvat teille. Олгат тервхен да озаккахан, удес водес.